Eihän terve. Tänään me pelataan ensimmäistä kertaa mikillä. Niinku ensimmäistä kertaa koko mun YouTube-kanavalla. Mä odotan, että mun kaveri joinaa. Kiitos. Kiitos kun joinasit. Ota hetki. Odotetaan. Missä sinä olet? Missä ihmeessä sä oot? Tule jo. Ja kohta aloitan, jos et sä tule. Missään pitsissä sä oot? Oot se. Ottakaa hetki, mun tyttöystävä soittaa mulle. Anteeksi tuosta. Mulla vähän meni hermot vähän juttujen kanssa. Mutta nyt aloitetaan. Ja tämän pelin nimi on Opipot jo Robertti, jos haluat koittaa jo. Minä aloitan tämän alusta. Taas kerran. Ai. Au. Ai. Kiitos. Halleluja, mun puhelin on kuuma kuin mikä. Menkää nyt Jumalan kautta. Voin nyt rakaa Jumalan kautta paran minun mama. Banana. Kiitos. Ei, minun pitää päästä. Kiitos peli. Mutta mitä pääsin ylös. Kiitos. Tuonne päin. Kiitos peli. En oo todellakaan. Mutta joo. Onko joutta pakko justiinsa kaikki joinata minun silloin aikaa, kun minä olen tekemässä videota? Missä oot? Tuliko jo edes joku? Noin. Väärä suunta ihminen. Minä olen täällä. Kiitos, nyt mennään.
Ui. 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 Do something. Miksi mun pitää aina kuolla silloin, kun mä teen videota? Niin ainakin joku ottaa. Onks toi Elle vai kuka? Haloo? Ui. Ui. Ja me tuun tekemään toisen videon tästä pelistä. Toisella episodilla myös. Koska miksei. Minä rakastan pelaa Robloxia ja pelejä, ties mitä pelejä. Mutta jos sinä olet alle 3, saanko kysyä, mitä sä ihmettä sä teet mun kanavalla? Tämä ei ole lapsille tehty. Sä voit saada vähän traumaa, mitä kaikkea mä pelaan tällä kanavalla. Mä saatan pelaa kauhupelejä ja alkaa antaa sulle varmaan pahat unet. En ole ikinä varma. Tai otat siellä! Tai sitten jotain muuta lisää, mitä mun piti hypettää. Mutta juu. Halleluja. Päästä mut ylös. Miten sä pääset sinne ylös? Ja jos et sä oot tilannut mun kanavalla, niin miten sä katsot mun videoita? Ja jos et sä oot tilannut kanavaa, tilaa nyt se kanava päälle ja laita kellot myös päälle, ettei missaa mun uusia videoita. Ja mä en oo voinut tehdä videoita paljon, koska minulla on ollut koulupäiviä, mitä mun pitää tehdä. Ja on unohtunut vähän läksyjä, koska YouTube. Ja minne? Pitääkö meidän mennä tonne? Okay. Minä en jaksa odottaa. Minä olen jo kakkosta. Minä hänin jo kakkosta checkpointtia yhdellä episodilla.
Ui. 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 Musta tuli melkein chicken nugget. Taas kerran. Mulla menee hermot tässä pelissä. Kai me sitten lopetan videon. Mä lopetan nyt tämän videon. Joten katso, että jos oot tilannut kanavan, jos oot hyvä juttu. Ja jos et ole tilannut se kanava heti paikalla. Mutta moi moi. Mulla menee hermot tää peli mun takia. Jumma moi. Minä en jaksa oikeesti. Voi nyt vetoramma, että minä en oikeasti jaksa.